syntynyt uutella kirkolla. Silloin kun minä olen syntynyt, siellä olivat aika kovat talvet. Lunta on niin paljon, että kaikki se päijä seipäihin myöten on lunta. Heilläkin on pelloilla käyty, kun piti käydä siellä teitä tehdä teille, missä kulkee, jotta ei kujasille näyttää saanut kulkea, kun ei siitä päästä läpi. Ja sitten, no paljonko siitä aikaa on? 9 vuotta? Siinä on minä syntynyt 1904. Ja maaliskuun ensimmäinen päivä. Ja maaliskuun ensimmäinen päivä. Ja ketäs teitä sitten oli siellä Karjalassa? Ketäs teitä oli siellä, veljiä ja siskoja? Meitä on 8 lasta, isä ja äiti, niin 10 henkeä perheessä. Ja minä olin sitten niinku perheestä 5. lapsi. Hmm. Ja tästä muut sit on? Meitä on 3 tyttöä ja 5 poikaa. Vanhin on tyttö, Olka. Siitä on poika Toivo ja siitä on sen jälkeen Ruusa. Ja siitä oli, siitä on Rutol, siitä on Aleksander, siitä on Martta, siitä on Urho ja siitä on Onni. Siinä meidän lapset nimet siitä oli. Ja siellä sitten oli aika kovat talvet ja siellä sitten aina talvella oltiin mäessä. Ja siihen aikaan ei ollut oikein paljon mitään tällaista niin kuin nykyään. Ja siellä olisi ollut hyvät vaatteet ja lämpimät, mutta siellä vaan oltiin. Nenäpä punaisen mäkkeen lasettiin ja siellä. Ja siellä se siitä aika päivät männit ja siitä aina väliin käytiin syömässä. Ja sitten taas mäntiin mäkkeen ja siellä sitä terveyttä sit sai sieltä mäes, kun siellä rehmattiin. Ja sitten alettiin siinä sitten varttua aikuisen suuremmaksi ja sitten alkoi pitää käydä töihin ja olla työhommissa ja sitten koitettiin niin paljon kuin suinkin auttaa vanhempia siinä ja sitten alettiin päästä jo aikuiseksi ja siihen aikaan vielä oli Suomi-Venäjä vallalla Alsilta oltiin siellä ja sitten miehikin oli jo siinä 14-vuotias, kun siitä on se kapina siellä. Ja sitten Suomi vapautui Venäjästä. Myökin oltiin siellä häkkäröittämään siellä Kankahalla, kun niitä venäläisiä ajoivat pois sieltä. Ja sinne ei pieni poiki olisi laskenut, mutta pappan velit jäi sitten siellä kapinassa ollenkaan? Muistatko no, pappa semmoista? Ei ole me kapinassa vielä ketään, mutta ei ollut kapina-aikaan siitä oltiin, kun sitten oliko Toivo punaisten puolella vai valkoisten puolella? Vai? Ei, hän on valkoisin puolella. Siellä on sitten sellaista, että sitten minä olin kansakoulussa sitten siellä ja sitten me käytiin punakaartilaiset, kun sieltä ihmisiä otti sitä ruista ja härkiä, lehmiä ja sitten tappoita. Me oltiin sitten koulussa, niin me siellä käytiin aina päivää syömään, syötiin siellä sitä paksu ruisleipää. Ja sitten toivat kalakuormia sieltä mereen ja otti sitten, kun sieltä pyydettiin kalloja siihen aikaan ja silakkaa. Ja sit on sellaista, että sit kun se kapina on, niin sieltä Mökylästä ja sitten niin on 4 poikaa, ja ne piti mennä sinne kasarmille siitä iltasi, että niin kuin punakaartia. Me
kuljetettiin sitten ja vietiin oikein sukset sinne mäen alle ja yöllä oli niinku lähtevinä ja sitten me oltiin sinne niin hyvä, kun mä nyt sitten läksit meret ylitsemään mä sinne Inkermaa päälle silloin sitten. Niin kuin karko, kun meillä oli sitten kalastusputka siellä peräli, merellä ja pojat, kun männin rantaan, niin siellä on niin kuin jään ollut siinä ja sitten se on Westman sieltä jäähän pois ja se, että kun männin rantaan, niin kun mä luulin, että sitten kun se romahti, kun hyö männin siihen, niin mä luulin, että kasakat tullut siellä hyö metsään, niin paljon karko pääsi ja siitä rauhoittu siellä, kun aikaa olit metsässä ja rauhoittu, että ei siellä mitään oltukaan. Ja sitten hyvä läksin menemään sit sinne kalastusputkalle ja sitten hyvä meni sinne siis putkalle. Ja sitten isä ja me toisikin isät me veivät heille sinne vähän sapuskaa ja olit sitten siellä. Ei ole putkaa sit, kun isä männit sinne hevosiin, niin katsoi, jotta ei mitään ollut vaaraa. Ja sit tulit sieltä jäihin takan pois, sieltä olit piilos siellä ja sit tulit putkalta. Ja sit isä ja läksit sit sinne Inkermaalle niinku karkuun ja sit on... No he menivät sit valkoisiin karkuun vai ketä? Läksit punaisikarkku sinne, jotta sinne pääsit sitten Inkermaalle. Ja sitten hyö männit sinne ja sitten siellä oli sellaista, niin sitten hyö pääsit onnollisesti sitten sinne Inkermaalle ja siellä oli sitten ja sitten siellä oli sitä kapina kolmi, niin sitten sitten tulit, kun pojat olit hävinneet, eikä männet särkää sinne kasarmille tai siihen taloon, missä on assuit punakaartilaita. Ei männetkään, ne aamuisin tulit ja komensit siinä ja me oltiin sitten, miekin oli vielä jo 14 vuosi ollut käynnissä, niin iso poika ja sitten tulit ja kiväriperi hakkasit siinä lattia ja mihin to pojat on panneet. Ja, no äiti ja isä sanoivat, että eikö ne sinne kasarmille tulleet, ne läksit sinne, että siellä, eikö siellä luo, joten myötiin niitä mitään. Ja ne komeen siitä, siitä oli siihen aikaan sit jo niin kuin leipäkin ja kaikki kortilla sinne, kun meni sitten kaikki kortit pois, että se ei mitään saanut olla. Ja siitä, no ei poiki mistään, kun olet Inkermaali jo siitä. Ja... No, mitäs sitten, kun... Tämä meni ohitteen ja rupesi se elämä siitä menemään, niin sitten kalasteltiin vaan mitä sitten on? No sitten tuli kesä ja sitten punakaartilaiset, siitä kun kalastus, siellä on yhtistö, se on kalastus ja niillä on paatti, se on iso. No sitten pääsiäisaikaan, kun ne sitten läksi punakaartilaiset sieltä karkku sinne Inkermaalle päin. Ja siitä on jää jo heikko ja ne olivat välissä siellä, kun koittelit sitä paattia siellä jää ei pitänyt ja se on sellaista hyhmä, ehkä se sitten antoi periksi ja siinä oli siellä ryppit siellä jäisi ja sitten ne männit sinne Inkermaille. Ja no sitten kesällä niin pojat tulivat sitten, kun ne rauhoittui Suomessa, niin pojat tulivat pois ja sitten punakaartilaiset meni taas sinne päin karkuun ja olivat siellä siitä. Ja no, pojat tulivat siellä paatikaan, saivat sieltä paatia ja tulivat paatia siihen omaan kylään rantaan. Vähän roseiliä, sousit, milloin sousit siitä ja sitä viisi tulivat Suomen puolelle. No he sitten kun pääsit Suomeen, ei he ollut mitään sitten. Ja sitten moni meni siellä Lavassaari, siellä oli valkoiset ja sinne meni moni karku sit valkoiset siinä, kun se Lavassaari saarsi siellä Koivistosaaren vastapäätä siellä. No kuinka siis se talo teillä oli siellä Karjalassa? Paljonko siinä oli peltoja ja maita? Ja... No, ja,
torppa. Sitten ne oli tämmöinen punakaartilaiset jahtasit niitä valkoisia siellä siitä. Ja siitä oli yhdenkin tuota, sinne, tuota, jotain 10 kilometriä meni yhden miehen ja siitä ne läksit sinne, kun ne vietiin sinne sit tuomittavaksi sinne Terijoelle. Siellä oli Kaljunen, mikä niitä tuomitsi siitä. Ja yhtä vietiin ja siis yhden Lempiäisen Jalmari, niin ne mennään sit viiä sinne tota, sen tuomittavaksi meni sitten junna ja junas meni, niin sitten Inokoli ja tota, niin siinä Inon välillä, niin se häpy, oikein suurmies se oli se Lempiäinen. Ja sitten kun hän oli junaan, niin tota, häpys vessa itse, että pääsi vessaan ja ne päästi tänne vessaan, niin hän tuli sieltä ikkunasta ulos ja heitti itse sinne ja sitten hän oli siellä, niin, mutta eihän ne sitten oikein käynyt siinä mittaan, vaikka sieltä junasta heitti itse sinne ja no punakaartilaiset huottelivat, ne vartiomiehet huottelivat, että miten se niin kauas ja se on se jo sitten siellä ja sitten vetsään myötä meni ja sitten meni sinne omaa kylään rantaan sit, ja sitten siellä oli niinku piiloon mennyt yhteen saunaan ja sinne jäljistä vähän kun talven aika niin näki mihin jäljet kulki ja sitten se meni tota, sinne rantaan ja hän yhdessä saunassa sinne niinku piilossa ja mutta hänenkin sitten oli niin hyvä onni että hän tota, oli siellä saunassa, niin siellä oli varikset, kun ne aina niihin rantapetäjiin yöpyt. Ne yhtäkkiä läksit lentoon ja luulit punakaartilaitot nyt se ja läksit sinne päin ja pääsi jäälle ja sitä viisi pääsi jäälle. Ja mä en siitä hävän sitten lavasarjoita ja pelastu sitä viisi. Että sellaista seikkailua se siellä oli siitä. Ja myökin koltiin siitä. Koulut siellä ja sitten vuoteltiin, kun valkoiset tulivat sinne ja sitten, niin me oltiin kansakoulussa siitä vuoteltiin, niin siitä piti valkoiset tulla sitten Terijoen päin sieltä, kun ne saivat niin kuin sinne muottiin ne kapinoille ja tuota, me oltiin, niin sitten sieltä tuli seivästä ukkoi kolme ja valkoiset. Tuota, siinä on valkoista armeijaa. Niin, se on valkoinen, sitten jotkut nenäliä, ei mikään pistimen nenää tuli siihen. Siihen se sitten, ja sitten isät ja kaikki piti heitä, mä lähtee kyytiin, sitten kun läks sitten punakaartilaiset karkuun, niin piti lähteä kyytiin, heitä Terijoella olisi pitänyt lähteä, ja sitten isäkin oli siellä kyytis niitä, mutta sitten jotenkin Inokan kahdella tulki sellainen sana, että sinne heille enää mittaasta, siellä oli valkoiset ja sitten isä ja ne kylämiehet kaikki pääsivät sieltä, siitä tulee vaan pois sieltä käsistä siitä. Tuota. Ja sitten meilläkin oli sellainen oikein hyvä hevonen, niin sen tota, aiot, ne punakaartilaiset, niin ne siihen otullit ja ainottit ja sitten se oli niin laihaskin, mä en tässä sinne ennalt mittaa oikein vihaakaan muualla kuin kielen. Ja niin kaunis sellan täpläkkäinen hevonen oli sen kanssa ne aiot, kun se oli oikein hyvä menemään. Ja siitä, mutta kyllä siinä sitten hevonen tuli, kun alkoi saada ruokaa ja rauhoittua, ettei tuota mitään. Niin niitä vietiin sitten väkisi. Otettiin väkipakolla hevonen pois ja niin tuli aamuisin ja sanoit hevonen valheessa ja ei siinä mitkä ottaa se, kun Anna ei siinä ole kieltämistä. Se on silloin siihen no mitäs, missäs pappa itse on sotaväen käynyt ja no sitten sieltä alkoi, siitä oli ensin vanhin veli, oli toivosotaan väessä, niin siihen aikaan luultiin, että ei se ole kestä se sotaan väessä sen lakkautetta, mutta kyllä se on vielä tähän päivänkin vielä voimassa se sotaan väellä. Ja se, ei se sitten lakkautettu koskaan ja toivoi. Ja sitten minä olin sotaan väessä, oli tota, Viipurissa siellä
papulla kasarmilla oli siellä. Kauanko silloin oltiin? Vuosi vai kaksi vai? Vuosi oltiin siellä ja silloin oli armeijas, niin säännöt, että sieltä ei päästä joulukkaan lomallekaan miekään, kun silloin piti tietää arvomerkit ennen kuin pari kuukautta piti olla kasarmilta arvomerkki, kuka ei tietänyt, se ei päästä kaupungille ensikään, ne piti tietää siitä arvomerkit kaikkea. Silloin on niin kova, mutta nyt kun olet päiväsiä, niin jo pääset lomalle kotiin. Ja nyt se on toista, silloin on kova, kuri armeija, että siellä ei. Ja sieltä joutui juoksemaan välissä, että kun oltiin Lappeenrannassa, sitten oltiin me leirillä Lappeenrannassakin, niin siellä suuren leirin, kun avoin leirillä, niin siellä kun oltiin harjoituksissa, jos mitä teit vähänkin virhettä, niin silloin joudut juoksemaan sinne pitkältä matkoja. Ja se on sellaista, ja siellä mekin oltiin silloin Lappeenrannassa, siellä leirillä me vietiin sitten kesäkuussa. Silloin on niin kylmät, että ratavarsinkin vielä oli kesäkuussa lumivallit, silloin oli niin paljon lunta siihen aikaan. Ja aika kylmä kesä juhannuksen asti, sitten me oltiin jälkeen ne juhannusta, niin siitä oltiin siellä teltoissa, kun oltiin sellaiset pitkät teltot, missä siellä asuttiin, niin ne oli niin kylmät, siinä jo harkitsin sitä ja meinasin tulla sitten meitä sieltä pois. Mutta siis kun meni juhannus, niin aina käytiin siellä Saimaassa tai Lappeenrannassa järveessä sinne ratsuväen kohdassa, kun ratsuväki oli siinä Saimaan rannassa ja kasarmiteltiin, siellä käytiin uimaa. Niin kylmä oli välistä lunta sato, mutta ei se vaan, kun meni sinne järveen ja alaste ja sen. Oltiin niin se näytti oikein ihmeeltä sitten. Mutta siis se tuli lämmin, siis jo juhannuksen jälkeen tuli lämmin. Ja sitten siellä oltiin sitten sen kesä ja sitten tultiin sitten, en muista mikä, oliko se jo, elokuussa, kun me sitten tultiin sieltä leirille pois ja silloin kun tultiin sieltä Lappeenrannasta Viipurin kävelle ja silloin satoi koko ajan ja oltiin niin märkän ja väsyksi, kun siitä tultiin jo Viipurin, niin siellä kun oli silloin se kivikatut, jotka kiviestä tehty ne katut, se oli niin vaikea kielellä, kaikki jalat kippeet olivat ja tultiin kasarmille. Sitten Viipurin sille papulla ja no sitten olisi saatu iltaisilla iltalomaa, mutta ei moneen pojaa mieleen enää tehdä kaupan kasarmille. Eli ei sieltä monikaan lähtenyt sinne Viipurin oikein iltalomallekaan. Ja mitäs siellä sitten iltalomilla tehtiin siihen aikaan? No jossain siellä kaupungilla siellä sitten vietettiin sitä iltalommaa ja jossain tanssipaikassa käytiin ja sitten naisia sieltä halattiin sieltä jostain. No, ja monikin paloi, sitten miekin paloi, eikä ne oli siellä naisia, oli vähän liikaa kauan, niin meni kasarmiin ja sitten me paloisin porttiin. Niin myöhän se oli. Me jousin kärsimään sit putkaa, se oli jotain 5 päivää. No niin. Ja se, siitä ei päässyt mihinkään. Ja sellaista se on. Mitä se ihan aika. Mitä sitten kun pääsi armeijasta, niin sit kun alettiin kalastelemaan vai mitä, no, sit, mistä se elinkeino sitten tuli niin, ja leipä? Siin meillä on maanviljelystä ja kuokattiin puuta peltoa kapinan jälkeen, kun sieltä kaikki tuotiin Venäjä. Sieltä sai, jotta mies kun oli päivä, niin sieltä sai niin paljon, jotta pitäisi olla puukaasua ennen kuin maassa sai sellaisen määrä. Ja sitten no se oli siis. Niin, sieltä sai sitten sen tavara helpolla ja maahan ei kukaan oikein kiinnittänyt. Sieltä muuta ei viljelty siellä silloin siihen aikaan, kun vähän sellaista kesäruista ja perunaa, että
ja maanviljelijä siihen kapina-astolla aika heikko, kun sieltä sai, kuka vei sinne Pietari silloin halkoi, kuka kalloi, kuka kivi, kuka se, siellä on seililaivat melkein joka talossa, sitten seilasin sitä sinne, sitten sitä tavaraa ja sinne mä kaikki kaupaa siellä. Sitten se loppui sen? Niin sitten kun se rajat suljettiin, niin siellä tuli niin tiukka sitten kapina-aikaan, että siellä oli oikein siihen aikaan oikein nälkä, että silloin ei ollut, mutta niin hyvä kala kesä oli, että saatiin kalloja oikein paljon ja sitten. No. Ja sitten korttipää, silloin oli korttiaika, kun se kapinan jälkeen, niin jostain sellaisia lantu, kuivattuja lantusiivuja siis, ja niitä sai sieltä korttilöitä ja se korttiannoksi saatiin, mutta sitten monta kertaa, ei sitäkään saanut, siellä on niin tiukaa se lei. Mutta sitten vanhipoika toivoi, kun hän on vanhempi, niin hän käy sitten jostain Hollolasta vai mistä sieltä jo ylijaostamasta jauhoja. Ja siinkin on sellaista, että sitten kun hänkin kun sun ne junat, niin ne tulli otti pois sen tavarat ja takavarvikon. Ja se on sellaista siihen aikaan, että se oli, siellä on silloin leivästi tiukka, mutta saatiin niin paljon silakkaa silloin. Naiset laittoivat niistä monenlaista siitä. Ennen kuin sitten taas syksy tuli, että sai siitä alkaa saada syksyllä siitä maasta. Ja sitten myötiin sitä viljelystä, sitä alettiin tehdä. Ja meitä kun oli sitten viisi poikaa, mutta vanhin poika oli sitten jo kotonut pois, mutta me oltiin koko ajan siinä, mutta myös nuoren poikakin oli naimisissa ja hänellä oli emäntä siinä ja sitten ne on jo poikia ja tyttö siinä. Ja niin sitten. Ja missäs pappa sitten mamman tapasi ja oli samalta kylältä ja miten kanssa se sitten? No sitten mitenkäs se elämä sitten sit jatkus? No sitten me kuhotti sit kun vehnä taikina, me pyydettiin kalloja kesällä sekä talven aikaan. Ja maata aetti raivata siinä peltoja sitten, niin kaikki noin niinku vehnä taikina ja oikein kyllä kun viisi. Neljä veljestä ja aina oltiin yksimielisiä, mitä oltiin, ennen aina rahat annettiin se äitille ja siinä oltiin. Ja sitten sitä alettiin ja myös sitten alettiin alle kanssa ja kun tultiin siihen ikään, niin me oltiin sitten jo, käytiin sitten jo töissä tuolla, käytiin Koivistolla, oltiin töissä sekä sitten laivalastokseen sekä sitten uurassa, joka olkoi sitä, niin sieltä sai sitä. Niinku enemmän. Niin. Ja siellä oltiin sitten uurassa ja sitten Koivistolkin me oltiin sitten jo antamassa lautatarhossa alekan, niin kaksi vuotta oltiin talvet kesässä siellä ja se oli raskasta hommaa, kun vipaattiin sinne, niitä tapuli tehtiin, niitä pantiin ja sitten Suojärveen, kun sieltä sitä tuli sitä pitkää tavaraa, niin painoili, kun oli siellä välikin vippaamassa sinne, yksi toinen oli sieltä ylhäällä ottamassa sitä lankkua vastaan, niin siellä oli kouvaa työtä siihen jääkkäislankan liukkaan. Ja sitä kingotti siis sinne pää yllä, sitten se toinen sai sieltä kiinni ja sinne tapuli tehtiin sitä vissiä. Ja sitten sieltä laatokaat sieltä pitkät rannat ja lahjapohjaa sinne tuli Koivistosta. Sitten tuli laivoin siihen aikaan tullit Venäjä Pietarin kautta ne tullit sieltä sitten laatokaat ja tullit sinne Koivistolle. Niissä on paljonkin niissä roomoissa, siellä on ollut aika iso roomo, niin siellä sanottiin, että se on kansakoulu keskellä siinä on, missä on assuksin ja sinne, niitä sanoi, että koulu on keskellä. Siinä on suru välistä oikein. Että 500 tantastikin oltapa lautatavaraa sen pienen
tavallinen tuollainen höyrylaiva lastillinen, kun me sitten purettiin niitä siellä ja sitten taas kun laitettiin ulkomaille, sitten taas tapulo, että sinne vietiin laiturille ja laivaluokse ja sellaista siitä on se. Ja sitten me ruusille sitten kalastettiin kesäkiikka silakka ja saustettiin ja verkoillako vai verkoin me vaan siellä silakka. Mitä kalaa sieltä sitten tuli? Silakkaa vai lohta vai mitä? No siitä myöntä oltiin, siellä oli silakka vaan kalastettiin ja norssi Venäjälle päin, niin norssi maksoi niin paljon, että se oli aina kopeekka kappale norssi ja siinä piti nipistää aina tuossa kaulaan, että veri tuli pois. Ja sitten ja siitä, mitä mutta sitten kun Venäjällä sulkeutui, niin sitten norssi ei enää kalastettu. Se oli, siellä tuli niin paljon kalaa, että se ei oikein Suomessa oikein tehty kauppaa, ja se oli niin halpaa siihen aikaan, että ei sieltä oikein paljon saada sitten. Mutta sitä visi, kun savustettiin ja ensin jalostettiin, pyörämiehes kuljetti, silloin ei ollut auto eikä mitään, niin pyörämiehet käivät ottamassa ja käivät siis kauppaamassa sitä. Viipurimaa sitä vietiin vai? Ei, sinne pitkin kylliin se oli niitä enemmän sinne ylämaan päin. Niin kuin, ja sitten ja me tehtiin sitten vähän jälkeenpäin, me pantiin aina nokkosiniset sen niin hyvä mau siihen, kun savustettiin ja sitten ihmiset otti se kyläkin, tiesi kukaan on savustanut niitä. Siinä myöivät kappale kaupaan, siinä ne pyörämiehet. Ja sitten ja siitä. Ja ne menivät hyviä aina kaupaan. Kaupat meissä savustossa. Sillä lakattiin. Meillä oli sellainen konsti, että pantiin nokkosiin viimeksi, niin se teki sellaisen aroman mausiin ja sillä lakkaan. No nyt pappa voi jonkun kalajutun kertoa, mitä, oliko siellä mitä? No nyt niitä on kertomaan vähän kalajuttu oikein. No sit kun meidän nuori poika Onni hänen, niin hän oli näin ikään kuin riihessäkin, kun käytiin aamuisin. Piti mennä aikaiseen puimaan, niin hän oli sellainen, että hän käi aina rannassa jo aamuisin yö, jotta hän käi rannassa katsomaan, mitä sinne kuuluu, ja sitten tuli riiheen. Ja sitten hän oli kalastellut, aina hän oli siinä, hänessä oli ja hän sitä sai kalla. Ja sitten kun me oltiin, meitä oli yksi poika, Alet, hevosen kanssa ajoi muuttaa pellolle, teki sellaisia sinne niitä aumoja, mihin se, ja sinne pani sitten lantaa sekka ja sitä viisi koko talven ajoi niitä lantoja. Mutta sinne peltoille. Me oltiin siitä kolme poikaa, miehiä, Urho ja Onni, oltiin kalastamassa. Ja ikka kun meri vähänkin alkoi riittyä, niin Onni oli siellä melkein jäljellä, että me vähänkin valtui. Ja myös vuotta sitten, hän on sellainen, että hän tiesi sen kalan kulki, että mihin päin se milloinkin kulkoi. Ja sitten kun ensin jäi oltiin siellä, niin silloin se kana oli hyvin liikkeellä. Siinä me kalastettiin kuhia ja siikoja ja sitten saatiin lohia siellä joskus. Siellä oli 10 kiloisia lohia. Silloin oli lohi kallista. Silloin 50 markkaa sai lohikiloa siihen aikaan. Mitäs silloin joku silakkakilo maksoi sitten? No ei silakka sitten, se oli halpaa. Markan kilo vai? Niin, mutta se kuha maksoi 10 ja siika maksoi 10 markkaa kiloa ja 8 siinä vaiheessa. Mutta lohi oli sitten 50 kiloa. Ne vietiin tänne Ruotsiin vai mihin ne vietiin ja se oli arvokasta kalla. Ja no Onni oli aina siitä ja sitten me oltiin, käytiin siellä jo Terijoen lähellä, Terijoen siellä Inokohdassa, aloitettiin se pyytäminen ja sitten tultiin aina tänne Seivesen majakkaan päin, sieltä kalastettiin ja Onni oli siellä ja se häpeä aina hakkaamassa verkkoja myös iso urokanta lapetti
Ja meillä olisi yksi kelkka ja sitten veljä suksia kanssa, kun olisi tullut. Suksia kanssa enemmikseen liikuttiin siellä. Ja sitten suksikelkalla meillä oli siinä kaikki verkot ja kaikki siirtäjät. Ja siellä on suksia päälle laitettu sellainen kelkka. Joo. Se on helppo vettää sitten perässä siellä. Ja sitten me tuotiin aina suksikelkalla suuressa määrässä kalloit ranta. Ja toisti ihmetteli, että sitten ennen kuin ne uskaltivat ja ne tulivat siihen kohtaan, missä me kalastettiin, niin ne tulivat siihen kohtaan, siitä enää oli kalaa niin kuin häivyn toisen paikka on, niillä oli jo sinne hakattu eteenpäin jo verkkoja, ja sitten saatiin taas hyviä kalloja. Ja toisti ihmetteli, että me konstille niitä kalloja siellä oikein säijätään. Ja sitten Onni ja Toivokin, niin oli sit kun kevät alkoi ja sulla on meri, niin sitten he olivat täällä Uuraa siellä Viipurin lahjalla, siellä kalastelivat sitten viimeisellä aikaa siitä alueesta. Siitä oli sellaista, kun me oltiin näin syksyllä, kun mentiin sinne, niin siitä olivat kaikki jo siellä jäällä ja tuli itäpohjassa tuuli ja se repäskien sen jää ja siihen tuli jotain 5 kilometriä vissiin suurempi railo siihen väliin, sulaa vesi ja siitä se jäätti ja meiltä oli, jäivät verkot sinne toiselle puolelle. Niin sinne ja siitä mä mentiin jäälajalle ja me vanhemmat koltiin, niin me oli, että ei sinne voi mennä, kun se on niin hieno jo vielä, että ihan huojuja. Me lähdettiin rantaan, siis kaikki vanhemmat siinä on ja sitten Juva, Juha-joeli jäivät siihen jäälajalle. Se on lauantai-ilta ja sitten nuori kolli, niin hyö läksi sitten vaan sinne etsimään verkkoja sinne jäälle. Sinne potkurin kanssa, että sen verran potkurin, ja siinä on sellainen pieni mäki aina, kun se on niin hieno. Ja hyö menni sinne, hyö löysit verkot, ja sitten oli pimeä jo, ja minun piti lähteä kotiin, ja sitten minä uottelin, ei poikaa kuulunut sitten, ja minä läksin sitten kotiin, ja minä tulin kotiin, kun minä tulin sinne 15 kilometriä sinne Vitikkala kyllä, missä me oltiin majoitettu. Ja sitten minä tulin kotiin ja minä en osannut puhellakaan, mutta minulla on niin vaikea, kun Onni jäi siihen. Minä ajattelin, että Onni oli viimeisen kerran ja sinne jäi. Ja minä kysyin, että mikä sinulla on. Ja sitten minä sanoin, että Onni jäi sinne ja kun se sitten rupesi. Taas tuuli tuli ja virta ja se käy käymään siihen. Ja miettiin, no siitä aamuisinkaan mie saa koko yösyrunta ja mie menin sitten, läksin sinne Vitikkalla katsomaan, että mitä siellä tapahtui. Sitten mie oli menemään siellä Anttolaan kylään alun, niin sieltä sitten joku tuli minuun vastaan ja sanoi, että pojat tuli pois sieltä. Sitten mie oli vasta oikein elämä ja pääsin elämän vireeseen ja sitten minä läksin sitten takaisin, että pojat tulivat ja toivat kuhkiikin, vaikka oli paljon sieltä, sitten saivat ja verkko pois. Ja sitten minä tulin kotiin ja siitä oikein kerroin, miten ei ole asioita, kun Onni jäi sinne. Ja sitten minä vuoteltiin sitä railoa jäättymään ja sitten se jäättyikin. Ja meillä oli siinä ihan ensimmäiseksi, kun siinä oli nuotta-apaja, niin siihen jotain 6-metrinen silakkaverkko laitettu. Ja se, niin sitten me lähdettiin, sitten se jäätti ja se oli jo vieläkin niin, että kun sakin meni, niin sellainen mäki oli ja niin heikko se jää. Ja sitten Onni ja läksi taas meidän kanssa etsimään ja me kun mentiin, niin se silakkaverkot olikin ihan heti ja
hän otti ne silakkaverkot ja tuli maihin siitä Seivosta kylärantaa siihen ja me mentiin sinne verkkolle etsimään. Ja me oltiin sitten siellä, etsittiin niitä ja me löydettiin verkkoja. Sitten yksi Terjoen mies, niin se ei löytänytkään verkkoja ja se meni yksinään sinne harailemaan. Ja sitten silläkään, ja sitten se on löytänyt verkkoja. Sitten kun me tultiin sieltä pois, niin me ei pääsekään enää maille. Sitten on taas sulavista. Ja sitten me ensin, kun oltiin siellä, ja sitten niin me siitä on sellaista, että meillä on sellaista pienistä, sellainen, mistä tehtiin sellainen maja, missä on suojattu sitten. Ja no me lähdettiin sitten niitä majakeppiä, siitä oli 30 astetta pakasta ja lähdettiin niitä etsimään, että saataisiin vähän tulta tehtyä. Tuulensuoja. Minulla on sähkölamppuja, minä menin helppään ja no ei siellä lakia oli jää, niin ei niitä mistä löydetty ja meitä oli jotain 5 vai 6 miestä. Eikä löydetä toisiaan, että sitten sinne, mihin sitten tätä koottiin siellä oltiin. Me tullaan, niin minä kun tuli ensimmäiseksi, niin ne oli minun jälkeen märät. Minä pumitkin sinne. Putosikin. Ja ajatkin sitten minut, sit niin kuin Tuusa antoi minulle, mutta jäätuusat olivat, jotka en kuitenkin on. Niin hyvä, että meidän sitten niin mielellä älkää minua tänne pistää. Ja sitten se minulta parsaa, että käsä kädessä sähkölaippu sinne jäälle ja se sammuu. Ja sitten me vatsallaan sitä hasavoitin ja sitten löydettiin ja sitten niitä jälkimmältä taas ajattiin tulla toisiin luokse, missä sitten oltiin, niin kun se yövytti siitä. Ja sitten minä olin märkä, no minä olin niin sitten minulta piti riisuta ihan alaste. Pakkasta oli paljon. Pakkasta oli 30 astetta, sellainen höyry kävi siinä, kun minä siinä olin. Ja sitten mutta velipojalla sattui olemaan viina, sellainen pien pullo. Ja sitten siinä minä otin sitä aina vähän, kun henkisalva oli sitten näin henkisalva. Ja sitten minä puristin ne kaikki vaatteet, mutta siihen aikaan oli sellaiset tiukat pussihousut. Ja ne sarkahuusut, niin ne meni niin pieneksi, niitä minä saanti jalkaa. Alusvaatteet minä sain siis, kun puristit veen pois siitä. Ja minä panin ne pois. Ja sitten minulla oli sellaiset villahousut, oli lampavillahousut hyvät. Ja ne sai sitten päälle. Ja sitten minulla oli sellainen turkki, ja sitten yhdet pojat sai lähinnä sellaiset turkiot. Ja se on tällainen puoliturkki sellainen sekka sai päälle. Ja sitten me tultiin, sit, kun päivä alkoi selitä, sitten me tultiin niin kuin maihin päin, niin meri oli sitten sulaa. No ei me päästiin ja se Inkermaalle olisi päässyt, mutta sinne ei uskota, taas ei lähetty, että siellä olisi pitänyt 3-4 viikkoa Inkermaalle olisi pitänyt, me ei tutkineet ja siellä pitäneet. Ja me kytättiin ja 4 vuorokautta oltiin siellä. Ja sitten siellä me tehtiin jäis sellaisen majan, tuulimaja, ja meillä oli sitten ressu ja sen saatiin sinne. Niin kun ne siellä ei ollut sit niin pakkana, jos sit, kun meitä on kymmenkunta enemmän kuin vissi on, mitä on sinne majoitettu siellä, ja siinä oltiin. Ja tietää sen, että siellä jää päin. Ja sitten lääkärit ja kaikki, ja sitten se Terjoen mies, tai Mestijärven mies saatiin pois sieltä, ja se on tullut, ja sitten se on niin, se kasiko sitten. Kyllä ne pelastuspaatti siihen aikaan, se oli se puupaatti ja teilipaatti vaan, ja koettelin meitä, mutta sieltä se on niin paljon sakia, usva sinne railoin, sieltä ei näe mitään, me oltiin siellä. Sitten se oli menemässä, hänellä oli kuhasäkki tuolla jalassa, pitkä narun pää, se tuli siellä, kun hän löysi ne verkkoja. Sitten hän ei tuntenut, kun hän oli siellä hienolla jäällä menemässä, ja sitten se pelastusvaatti tuli siellä, niin
eihän tunte, se on niin sekaisin, tai tunte sitä, että mikä, onko se hevoset. Hän sanoi, että hevosmies, katsokako, jos hän putoaa tänne. Ja sinne pelasti, että hän pääsi sitten pelastumaan ja tuli se seivästä majakkaan. Sitten veivät sitten sen pelastuspaattikaan siihen rantaan, seivästä rantaan, siihen majakan rantaan. Hän sitten kertoi ja sitten lääkäritkin olivat sieltä varttumaan mukaan, että minä putosin mereen, niin tietää sellaisen ilman. Ei sieltä luuli, että ei sieltä enää elävän poistu. No te nuotio kumminkin pidettiin sitten jo. Mitä? Oliko teillä tultakaan ollenkaan totta kai? Ei, meillä on mitään. Kessu ja sitten siellä seuraavassa talossa on seuraava kylä miehiä siellä vähän ja niillä ei ole leipä. Ja pojilla siihen aikaan potti kessu ja ne antaisivat niille sitten leipä ja sitten ne antoivat kessu siihen. Siis kun me oltiin siellä jäämajaskin, niin minä tupakoin, enkä se Joel tupakoin, se Juha Joel. Ja no Joel tuumaa siis, täällä on niin kotiinen haju, kun se kessu haju, siellä on sitten. Ja se leikki lasettiin ja siellä aika siitä vaan, mä en tiedä, 4 vuorokautta oltiin. No siitä meri jäätys vai tuntui? Siitä se jäätti se meri. Ja ilman kun laiva käy, että pojat olivat, että saavat tupakkaa, jos vuottaa ehkä vaikka tupakkaa, no ei se vuotta mitään. Valtuutta leivästä majakalle sanomaan, että siellä ne ovat sitten majoittuneet siellä jäälaita. Ja no siitä se jäätti ja sitten lähdettiin tulemaan sieltä pois sitten rantaan päin ja se on sitten jo sellainen. Ja se lentokone putosikin siinä välissä, sinne jäi. Ja sitten se on siellä sit se pysty ja siellä tankit oli ilmaa täysin, niin se ei mänti muuta kuin se etupuolo siellä veheissä. Sitten ja miehpä ja sitten sen verran oli jäätä, että pääsit sinne vetämään itseä lentokoneen eteenpäin. Ja sitten ne majakas näkkit sen, niin ne meni sitten pelastusvaatelijalle, tai vaan ne pelastut maille. Ja sitten me kun tultiin sieltä, niin velipojalle toivolle, että ei ollut hauska tuolla paatiska olla, että sellainen kylmä. Ja se myi tulta sitten sen lentokoneen vähän sieltä kauempaa sieltä tulti ja sivuja. Sitten saatiin tietää, että se olikin lentokone. Sitten me tultiin ja Toivo tuli helppää ja sitten toiskin oli, miekin oli niin hyvässä kunnossa taas, vaikka meillä oli uinti ja kaikki. Toiset jäivät jo niin pitkälle sinne siellä, kun kierrä jää ja jääkennä kanssa, niin se on joutuisasti tullut. Ja me tultiin se aalataan, se jätti siihen aina sellaisen hengitysraho siihen. Niin Mie Toivolle saa täällä ajaa, että se voi olla sulaja. Hän kun ajoi, niin pumit sinne. Jäi. Ja sitten minä potkuri, niin minä potkuri työnsi otin sieltä perässä sieltä potkurilla. Ja sitten hänelle etupuolelle ja lykkäsi hänelle se potkuri ja sai veetyksi hänen siihen. Jäi itse ja aina vei ja sitten eteenpäksi niin kuin vahvemmalle jäljelle. Sitten minä sain Toivoa ja sitä onni oli siellä niitä seivässä majakas ja kaikki koko kylä hevosi kanssa siellä. Ja sitten onni sitten tuli siihen raavalajalle heti. Hän tuli suksiin kanssa, hän alkoi vaan hiihtämään ja hän tuli ensimmäiseksi siihen. Ja siitä ennen kuin hevosmiehet tuli siihen ja sitten niillä oli köysiä. Ne sitten antoivat köyheitti sinne. Tula yli. Ja sitten miekin Toivolle pani tähän keskohtaan köyve ja sitten kaasi hänen sen utkohti jääkön mennäsi nyt just läpi ja samas sitten jääpä vetti mies sen hänen sinne toiselle puolelle maapuolelle ja samas hevosarekki välylöisissä ja sitten samas ja kylässä oli saunat lämpimässä. Ja sama sauna ja sitten ne
seuraava kylämies, niin ne meinasivat syömään tuosta omaa kylää Santaa siitä. Mm. Ja ne olivat puhanneet siellä ja kaksi miestä ja sitten niitä oli siellä, mutta ne olivat päänneet siellä sitten ja ne tulivat siitä meille luokse. Mutta ne olivat niin jäättyneet ja ne ei enää mihinkään taipuneet. Ja siitä mies ei niille samalla lailla kielti tähän sen maruun ja sen vettiin tyliin ja sitten ja se kaas, kun sellainen puu koko, se mennä aika vaan. Että ei se sitä voi niin piättää. Se meni aika raskaat. Sitten ne vietiin kyllä ja sitten toivat paati siihen. Ja me emme siis käyty kastelemaan, kun ei mitään hättä ollut. Niin käyty narun päähän, että olisi tullut sitä viisi yli. Ja sitten me tultiin pääti kanssa. Ja sit, mut me olin sitten taas niin hyvässä kunnossa, vaikka oli siellä uinti jo 4 vuotta siellä. Oltiin siellä pakkasessa. Välissä on niin kova tuulki se, että oikein lumisen kuin siris, kun siellä jää majas oltiin siellä. Se on sellaista meidän se homma siellä. Mm, että välillä oli vähän seikkailuakin. Niin. Ja se vähän välillä. Tauko. Siis se tuli se maailmansota ja sitten enttäin siellä oli venäläiset. Sitten tuli saksalaiset sinne meidän paikalle ja sitten tuli englantilaiset. Enttäin sitten venäläiset ajoivat pois Suomesta. Saksalaiset olivat ja sitten ne käivät siellä aina Ronstadtin päällä ja siellä oli niin kuin me laitettiin siellä kovahti ja muuten niin kuin ampuittava siinä panoksi, niin siinä aina tuli savupatsas ja sitten siellä oli ilmaa niin paljon niitä ja saksalaiset teki niitä lennokkoihin sieltä teki siellä Koiviston rannasta aina panneet sinne niitä lentokoneita, ne on sellaisia aika heikkoja, mutta kyllä ne siellä siitä aina käivät ja siitä välitti pahasti tullut sitten Suomen puolelle sieltä kuulit tai saaneet sieltä ja sitten saksalaiset olivat siitä ja ne kun hävisivät sen maailmansodan, niin sitten ne joutuivat lähtemään Suomesta pois, sitten tullut englantilaiset sinne ja sitten siihenkin yksi englantilaisen sotalaiva venäläiset torpedoivat siihen meitä kohtaan siihen merelle ja sitten siellä kun tuli niitä ilmalaivoja, sellaisia pommiloja kun puottiin, ne oli sellaisia pitkiä ja ne meri toi sinne rannalle ja sitten käy sitä viisiä, että yksi mies meni ja ja se otti joku tupakkasäiliö ja se kuljetti, se on sellainen, että sen olkapäällä se kuljetti ja tuli toisen kotiin ja siinä on tupakka. Ne. Ja siitähän se velipoika asui siinä ihan naapurissa ja no se sitten käy hakemaan siellä velipojalla houhtimet ja se käy sitten sitä kiertämään sitä jotain ruuvia sieltä. Ja se räjähti ja se on sitten ihan, se on näin perunaa nostettiin siihen aikaan. Ja se räjähti siellä kylällä siellä, kun se oli nekin meresanta enemmän. Niin meillä on sellainen metsätaivaalla siinä meren kohdassa, että meillä on ihan merinäkynyt siinä. Ja no sitten se räjähti. Sanoi, että siellä onkin ja me mentiin sinne ja sen mies oli ihan sen lihoilla puhelinlankoissa kaikki männoksit ja kaikki ja sitten ihan se ruho siihen aija passaassa ja se on siinä sitten se kaikki ja se emäntä oli siinä vieressä katsomaan niin sen kies niin kuin tästä keskohasta pyörähti ympäri tästä, jos se kuoli ja siitä sama. Ja
Ja sitten on minun ikäisen poika siinä vieressä, niin sen heitti jotain 12 metriä sinne metsään. Ja se mies kuoli ja mainen kuoli heti, mutta se eli sitten jo, jotta se kärsi siitä. Ja veli sitten aina käy sinne metköön, ja käy Olli, niin käy aina ottamaan se sitten se nuoren veli on kansakoulussa. Ja sitten kun äiti ja se meni siellä, niin sitten se poika on siellä meillä sitten kansakoulusta, kun hän aina käy ja sitten. Mutta se kuoli sitten, se vanhin veli kuoli sitten siinä, mutta se kärsi paljon siinä, kun se jäi henki, sille tuli suolet tai ulkoon. Mutta sitten kun me jämänti sitä katsomaan, niin se käi niin paljon verran, että myöskin kun nukuttiin siellä aina heiniä päälle syksyllä, siellä on sitten niin hyvä haju sieltä heini, kun me oltiin siellä, niin ikkaan kun ja silmät, niin monta yötä, että silmät kummasti, niin aina oli ne lihat sitä, ollit silmissä, ne kaikkia kolevina. Ja siis siihen viimeiseen jo tottuutti ja häipyt pois, mutta se oli ensin niin kamalaa. Ja sitten se käy sitä viisiä, että sitten yksi mies oli ja sitä kanssa, sellaista samanlaista kantamassa kotiin häätäpä siellä, kun se sellaista hiekkaa kuollit siellä määrinnässä. Mä nytkin olin, että jotkut pikkaraiset niin hiekkaa niin paljon lennettä, niin männy juuri, että on pikkaraisen puolimentin näkyvissä. Ja sitten no se meni ja sitten se meni siihen ja piilutti sinne hiekkavallin taakse sen. Ja sitten hän meni kauppaan ja sitten kun sai tietää, että toivon laskee sellainen, että siellä meni jo 3 henkeä. Ei se meni sen kautta, se meni kotiin ja sinne Jeremialle. Joten ei enää meni koko miinarin kautta. Ja sitten sinne tuli purkajat ja 6 miestä meni. Ja sitä ampuit kiväärillä ja kaikilla, eikä räjähtänyt. Ja sitten kun purkajat tuli ja siitä oli jotain, niin yksi meni ja kiväärin kanssa nappasi, niin silloin se räjähti. Kaikki kuoli 6 miestä siinä. Ja sellainen tapahtui siinä. Ja sitten sen se katti sitten. Sitten tuli se sota viimein, kun se sitten, ja sitten tuli se talvisota. Silloin kun talvisota sitten alkoi, niin evakkoa heti lähdettiin. Niin me oltiin siellä ja sitten yhteen aamuun vai yöliksi ne tuli kaikki sinne kirkkokylään pitää lähteä. Ja meitäkin lähti 4 veljestä siitä kirkkokylään ajamaan, pyörin siitä. Sinne kokouttaa sinne kirkolle ja sitten me oltiin niin siellä ja sitten jo sieltä evakuointikin laittoi tänne Suomeen päin, mutta sitten se on rauha. 3 kuukautta me vartuttiin siellä rajalla sitä sotta ja se niin kuin rauhoitti, että ei tästä ole mitään. Sitten me oltiin siellä Kannerjärven pitäjässä, oltiin siellä ja siellä rajalla ja sitten me tehtiin sellaisia puuesteitä, tankkiesteihin ja siellä sitä aikaa vietettiin ja siitä kynnettiin jo ihmisiä peltoisia ja siitä oltiin kyntämässä jossain talossa, siitä kynnettiin sieltä niitä maita ja siitä oli jo joulukuusi ja silloin ei vielä lunta, silloin ei ollut sellainen talo, että ei ole lunta ja sitten me olin ja niin kun sain siellä lomaa ja me tuli kotiin, meillä oli sinne jotain 30 kilometriä sinne Kannerjärvelle. Se oli ennen Kuukirjon pitäjää, mutta se oli erotettu siitä Kannerjärvelle pitäjäksi. Ja sitten me olin siitä kotona ja Seivästössä oli siitä tanssit ja siellä kun sotaan miehiä, sieltä nuorisoseuratalolla. Minä olin siellä sitten ja kohta pääsin sinne kotiin ja olin siellä ja siellä on niin paljon sitä sotamiestä ja sitten oltiin siellä. No, mä sieltä
sitten tulikin sana, että sota syttyi ja jokainen joukko osasto pitää kiirehti. Ja sitten satoi lunta. Ja sitä tuli ottaa kymmenkunta senttiä, kun sitten mieleksi ja sieltä Toivolaan menemään sinne Kannerjärvelle, kun siinä on enintään 10 kilometriä ennen kuin tullut ensimmäinen kylä sinne, kun ylämaapäin lähti. Ja kun hiirehyppäämä jälkeen ja pyörä lykkäsi siinä siitä, ei siinä lajaamisesta tullut sitten enää mitään. Ja sitten meni sinne joukkoon saastoon siitä. Sitten minä menin, niin pojat olivat siellä jo lentokoneet, viholliset venäjäläiset lentokoneet. Menin siinä ja pojat, joka petäjä juuressa kiväri koitti ampua. Ei ne tietäneet siitä mitään. No sitten siitä alkoi siellä evakoita, kun siellä Halilosalla keuhkotauti parantolla, niitä sitten toivat siihen Uudenkirkon asemalle ja me oltiin ja niitä lastaamassa ja se oli niin heikossa kunnossa sitten umpikovaunu, kun niitä pantiin sinne, niin mihin laitat, niin se ei siinä mihinkään päästä. Ja sitten se alkoi siellä katsella niitä ja sitten siitä alettiin perääntyä sieltä siitä ja me oltiin Kannerjärvellä ja siinä on kansanopisto ja siinä on kaikenlaisia säilykkehiä. Siellä ja sitten Kannerjärvellä pappi sanoi, että totta kai oli jokainen, kun kuinka paljon niitä muutenkin jo sotavarusteita, ja siinä alettiin perääntyä siellä. Ja sitten me tultiin, aina vähän peräännyttiin ja sieltä Terijoa tuli sitten jo ensimmäisiä sieltä, kun niillä oli ja niin paljon, kun kaupat tyhjensit ja sai tyhjentä. Parasta jokainen sieltä sit otti ja niillä oli ja ne tarjosi. Ei meikään sit mitään ja sit me tultiin, niin sit mitä on kauppoja, niin me taas sit ensimmäiseksi sit koiteltiin, jos kuka sais viltti tossa löytäiset lämpimät ja moni otti, monikin sieltä otti sit kangaspakkoja ja sokeria me otettiin se, mutta ei me otettu, kun meillä ei ole mitään tietoa, mihin vanhemmat sitten on evakuoitu siitä ja sieltä pois, kun kaikki jo siitä. Me tultiin ja sitten siellä on sitten lehmiä siellä kankaa. Sitten me oltiin siinä Kannerjärveen kyllä, jossain kyllä. Oltiin yötä ja siinä oli kettuvarmia. Sitten me oltiin ja siinä ja keiteltiin siellä ja sitten perääntyttiin siellä, tultiin tänne ja no sitten ne päästiin ne ketut sieltä kaikille. Ne päästiin ne sieltä vallalle ja ne on niin älissä, kun tietysti monen päivän mitään syökään, niin ne kaikki söivät hevosen mahat kiinni, ne remmit ja kaikki. Ja pojat, kun käyvät panemaan hevosua, niin ne on kaikki paljon. Ja ei saaneet hevosikkaan valjaissa. Ja no sit mä tuntin ja siellä oli sit koko ajan sellaista sottaa käytiin. Ja sit me parannettiin sit Mannerheimin linja taakse tänne Summariin. Sit me oltiin, sit oli jouluaaton oltiin siinä Näykkijärven rannalla ja siitä oli oikein kova pakkanen ja kirkas. Sitten tuli se jo kovat pakkaset, oli 30 astetta pakkaset ja kirkas. Ja sitten me oltiin siinä, niin sitten ryhdessä lentokoneet puottelivat sitä napapommia meille ja sitten summas oli kova taistelu. Me oltiin niin kuin siinä iskujoukossa, että me oltiin niin kuin siellä valmiheilijä. Ja sitten, mut sitten tulikin sellainen, että sitten oltiin siinä, niin sitten tullut määräys Taivarijoen, ne tulivat ryssät yli sieltä. Kun me oltiin ratsuväen yhteydessä, niin kuin kolmassa ratsuväen, kun huomasikin. Ja sitten me jouttiin sinne menemään Taivarijoen sinne sitten. Ja kovaa pakkanen, niin sitten kun siellä yölläkin oltiin, niin sitten kuka pääsi alimaisen, kun talouskin oltiin yötä, niin siellä jokainen osa päällikkö siellä oltiin ja sitten mentiin sinne. No sitten oltiin siellä Taipalajoella ja sitten
saatiin ryssä siitä taipale jo taas lyöty takaisin sinne toiselle puolelle. Sitten taas oli sellaista niinku rauhasrampaa. Ja no sitten niinku hevoset ratsu vähän, niin hevoset olivat sellaisia, ne olivat hyvä maalitaulu siinä. Mutta ei se oikein suas nykyään ajaa suas. No sitten tuotiin hevoset Lappeenrantaan ja kun siitä se rauhoittui siellä. Ja sitten kun me päästiin Lappeenrantaan, niin heti tuli venäläiset pommarit siihen ja pommitti sitä kasarmia sieltä. Ja monta tallia mä hevosin siinä pommituksessa. Siinä on joku desartti siihen majoitettu siihen kirkomeen luokse. Ja se antoi ilmiön, nyt on ratsuväki täällä ja silloin sinne tuli. Ja, mutta onneksi ei kasarmi tullut yhtään. Nyt hevosia vaan. Niin. Siinä me saatiin sukset, siitä on lunta ja sitten saatiin sukset. Ja sitten taas oli botittaneet sinne se motti ja sitten sit me pitää lähteä niitä hajottamaan sinne. Venäläiset olivat botittaneet? Niin, venäläiset botitettiin. Sitten siellä näkyi, kun siellä oli sitä poltettua tankkia niin paljon ja sitten venäläistä ruumista, mekin kun käytiin, mentiin Ruhtinmäelle, niin siinä oli 40 astetta pakasta. Ja vähän käy sellaista tuuleen viimaa ja siinä sit paljon merkkaa naamaa ja paljon. Ja sit oltiin niin väsyksissä, kun siitä käytiin telttaa, että pitää tehdä, niin siitä ei oikein tullut mitään. Kun väsyksissä oli kova pakka, niin ja sit kun kaivettiin sitä teltapohjaa, niin kun lunta ajettiin pois siinä, sieltä tuli niitä ryssä saatoi sen lumeen sisään siitä. Sitten me saatiin teltta siihen, saatiin pyrtyssyn ja sitten siellä oltiin. Ja sitten sit venäläiset olivat siellä motitettu. Mutta ne olivat, siellä oli niitä kolme mottia ja niillä oli siellä korsossa maa sisässä. Kaivettu, eikä ne tulleet, vaikka suomalaisia yksi mies siellä, kun ei niitä suomalaisia, kun on vähän miehiä, niin yksi mies siellä sun säännöt, ei murtanut sieltä pois. Ja pojat sitten innostuivat siitä ja siitä puoltelivat sieltä torvet käsifranaattisissa ja moni oli sitten niin, että menit sinne korsutissa, mutta tietysti sinne miten siinä käy koko kaupan. Mä en sinne, ei sieltä pois pääse, sinne se jäi ja sitten me saatiin, siellä oltiin siitä ja sitten saatiin ne motit sieltä selväksi ja sieltä sitä sotakalustoakin, niitä tankkiä sitten toivottiin tuonne Sortovalla, mutta se on sellaista turhaa työtä silloin siitä. Ja sitten sieltä joutin taas täällä Viipurissa, kun se tuli Viipurinlahden yli taas tänne Säkijärvelle. Niin me sieltä otin sit ja sit me käytiin Taavetin saunaan ja me oltiin kai niin mustia omaa kylästäkään, niin ei toisiaan tunnettu, kun tietää siinä savuusiassa ja kaikissa koltiin ja siellä. No sit käytiin saunassa, sit vasta valkeen, kukakin on. Ja sit me oltiin siinä Säkijärven kirkossa ja sitten kun Venäläinen niin tuli sieltä yli. Ja sit se olikin se maaliskuuta, kun se sit tuli rauhakin siitä. Mut niin kova pakkanekin siitä on ollut sieltä, mut miekin. Niin joka paikassa selvisi, joten ja meidän veljekset kaikki selvittiin, että vaikka oltiin, niin kaikki, joten kukkaan, nuorin veli siitä on, niin se, kun Viipurissa sillä juoksi, niin kuulla mä en tästä. No. Mutta se meni oikein syvältä tänne, että se oli oikein ihme, että mä nisäilytti siellä kaikki. Ja niin kuin monikin me tiesi, että kun mennessä, mutta milloin se me, joten me tänne jää koko ajan, että kyllä me täältä selvii. Ja siinä me Sitten kun rauha tuli, niin jäikö se vanha paikka sinne rajan taakse? No sitten tuli rauha.
Taikka sitten me oltiin Uusas kalastamassa siitä. Ja Kulmi oli kalastamassa siellä, oltiin siitä ja sitten Anna ja Hannakin oli siellä. Ja se sitten, kun se viimeinen sota sitten, niin kun minä olin vanhempa ikäluokka, niin niitä niin kuin siviili ja päästiin. Ja me oltiin silloin entäytä, kun evakos meidän vanhemmat tulivat tänne, niin he tulivat niin kuin kokemaan, että oltiin siellä risteillä. Siis me ei majoitettu, mutta ei me monta aikaa oltu se rihteä, kun meitä pantiin rautatievaunuun. Ja sitten rautatievaunussa siis melkein siihen ensin, me oltiin, asuttiin melkein rautatievaunussa. Sitä lykättiin jonkun aseman väliin ja taas jätettiin siihen. Ja sitten meitä vietiin sit tuonne Nurmijärvelle me juttiin, me mentiin sitten Rajamäkkeen sitä ja siellä siitä oli... Helsingin lähelle sinne. Niin, siitä oli, meidän vanhemmat oltiin ja meitä oli 4 poikaa, me oltiin yksi silloin. No. Ja no, meitä kun oli 4 poikaa, niin siellä se Nurmijärvelle se yksi isäntä, niin se otti meitä, että kun hän oli sellainen, että hän suosti, nosti turvetta ja kuivaa sitä ja siihen aikaan se turve oli innossa ja jotta meistä sai hyvää niinku työvoimaa. Mutta sitten ei myö, siitä Alajoulsin koko, hän on naimisiin ja hänellä on perettä, niin hän on siinä talossa koko ajan. Ja, no, Uro pääsi Rajamäkkeen sinne viinatehtaalle töihin. Sitten myö Onni kanssa käytiin sieltä. Lähdettiin sitten sinne Kolsaan, oltiin siellä tiilitehtaat, kun siinä on niitä satalaisia tiilitehtäviä, niin siinä on monta. Ja me käytiin sieltä sitten, me oltiin sitten ja muutettiin sitten isänässä siinä talossa pois ja mentiin sitten toiseen taloon asumaan. Kävitte siellä tiilitehtaalla töissä vai? Niin, me oltiin tiilitehtaalla töissä ja sitten niin me käytiin siellä töissä. Yhteen aamun siitä oli jo tullut pakkanen näin syksy oli. Sitten me taas Onni kanssa mentiin sinne ja siellä oli sellainen silta tehty pukki päälle. Ja se lankuttiin se. No me mennään sitten, me ajattelimme, että me oijota, kun siinä on oikein suurti etuispäin. Mutta me ajattelimme, että me päästään oijossa, että mennään sen. Ja se oli se jäänlähtöneetkin se liikkeelle ja ne lyhenneet pukit sieltä alt pois. Ja kun me mennään, niin se katkeski se silta. Ja on niin paljon maapuolelle, että hän pääsi. Hän kun meni entenpäin, niin hän pääsi rantaan. Ja miehä sinne meni. Ja virta meni. Mie kun olisi pysynyt niin rankkuun paljon, niin ei minulla ollut hättääkään. Mie ajattelin, mie ui tuosta tuonne rantaan, mutta kova virta, niin se meikin miu sinne. Ja sitten mie siellä oli monta kertaa ja Onni koitteli pelastaa siitä. Ja sitten mie aloin huutaa jo appukin ja sitten mie kävin veessä. Sääskin oli monta kertaa ja sitten viimeisenä sit Onni. Me näin, että siinä olisi kepipää ja Onni sai sieltä rannalta jonkun sellaisen pitemmän seipää. Ja mie näin, että se olisi. Mie sitten tarttui siihen. Jos vielä meni, niin ei mene, että se olisi sinne. Ja Onni sai sitten veettä minun maan. Viime hetkellä pois. Niin. Ja sitten minun mäen pyöräsä sinne jokkeen ja virta senkin. Ja sitten minun naaratti saatiin pois. Ja se virta on senkin vien taika, että se ei se siinä kohdassa, missä minun meni sinne jokkeen, mutta se on mennyt. Ja minulla oli rahapussi täältä takaa taskussa ja kortit, kaikki silloin on leipäkortti ja kaikki olleet kortit. Ja minun meni rahat ja kaikki sinne. Ei löytynyt koskaan. Niin, ei niitä koskaan sieltä sitten löytynyt. Sitten me sai uudet kortit ja leipäkortit ja kaikki täältä kansanhuollosta. Sellaista siellä ja minä aina siitä ennustikin, kun lapsen me oltiin uimaa sieltä Toivonrannassa, kun siellä on sellaista matala ja me mentiin paatikaan. Minä kun olin pieni,
toista suuremman läksyt uimaan paatissa. Mie jäi niinku paatti. Ja sit mie ajattelin, että mie ei ala he uimaan. Mie vähän, mie en osaan suilia, mut mie vähän aikaa uija, mie kesti. Mut sit kun mie käy ottamaan venneen lajatkin, mie en ole ylettynytkään. Niin mie mie jäi sinne pystyasentoon ja mie käy monta kertaa jo veepäin, pojat sitten ja toiset pojat kerkisivät paattiin ja sit mie nousin niin sieltä on, sit pojat on toita airopäin ja mie airopäin ja sit nostin paattiin, minulla oli jo vettäkin sisällä. Ja siinä ei huolinut monta kertaa, en ole suolinut mennä, kun en ole sieltä selviä. Monta kertaa on mennyt hukkuakin. Niin, niin mie ajattelin, mie vettä hukun, mutta ei ole vielä hukkunut tähän asti. Ja sitten tultiin tännekin, oltiin tää sitten jo, täällä, kun tultiin tänne ja oltiin jo tänne saatu paikka tänne Pyhärantaan. Niin siinä me kun nostettiin jäitä tuossa Rapijärvessä, niin siellä on vettä jää päällä ja me oltiin saatu jopa ajettu sieltä ne jäät tänne ja sitten me menin sinne ja niinku kävin auttamaan sieltä meidän rehmusta niinku johonkin sahanneet sieltä toiseen suuntaan sen, niitä kun jäitä nosti. Ja me sieltäkin sitten taas putosi sinne järvi. Ja siitä Rehmosella on sellainen hitu hevonen ja hän rupesi toiminnon kyllä, niin ei se kun ei saa sitä juoksemaan. Ja minä menisin jäätty siihen rökkesin. Ja minä läksin siitä juoksemaan siitä kein rehestä pois ja juoksi kyllä. Että minulla on ollut niin monta kertaa vettä vaara, että hukkuu. Ja sitten me tultiin tänne Pyhärantaan ja sitten tänne asetettu, saatiin sen kylmätilaa ja sitten tuolta ja saatiin. Ja sitten me otettiin Alekan sen kylmätilaa, ostettiin siitä myöhemmin ja sitten toista luopuin siitä tilasta. Ja me olin, se on mättää Pyhärannassa oikein mukavasta aikaa, ei tämä mitään ole. Kaikki olleet ystävällisiä ja kaikki, että yksi ainoa mies tuossa naapurilla kova kommunisti. Se oli, että se vain jotain urisku tullut vastaakin. Mutta kaikki päivät, kaikki niin hyvin mänti, että ei täällä mitään ollut. Vieläkö jotain sitten tulee mieleen? Nyt on sitten. Niin ja nyt on näinkin korkea iä saavuttaa, niin, että jo 90 vuotta ensimmäinen päivä, kun täyteltä se oikein ihme. Ja minulla on terveys aika hyvä, että on niitä aina vähän sairauksia, mutta ne ei ole mitään olleet. Että kun on vaarallistakin sairaalaa ollut, kun minä olin 5 viikkoa silloin eturauhassa sen tauttakkeen tuolla sairaalassa. Mutta se, siinä minä selvisin, että en minä koskaan, että se on niinku syöpätapahtuma, että etusrauhan syöpä, niin siitäkin minä selvisin oikein hyvin, että ei minun nyt ole pelko, se on hävinnyt. Siitäkin on 20 vuotta. Niin, yli 20 vuotta aikaa ja ne on minun pitänyt hyvin, että ne on joka vuotensa 2 kertaa vuodessa konsolissa minun puhutaan ja otetaan verikokkeet ja sitkin on pidetty ja sen jälkeen minulla on niin kova silloin kun minä tuossa oli kivijalka kun minä tehdään rakensin ja sitten tuossa tasoitin sitä tuossa vanhaa kivijalkaa niin silloin minä siitä oli tuossa ja minä tein, siinä oli ihan töissä ja minulla on niin kova hiti ja minä ajattelin että minä käyn kirkolla. Tästä 3 kilometriä kirkolle, niin minä menin lähti kirkolle ja sen käy kylmä viima ja siellä minä sain kylmää sitten ja sitten minulle tuli niin kova virtsavika, että minä sitä ei saanut tulemaan ennen kuin läksi juoksemaan, niin tittahin sai vasta sitä tulemaan ja sitten minä pääsin sairaalaan sitten ja sitten minä olin siellä ja sitten ensimmäisen yö, kun olin, niin sitten se meni niin tukkeen ja sitten oli jo niin
että vatsakin jo niin tosuvan ja kovat tuskat siitä. Sitten ne hoitajat koettelivat sinne sitä katepulttia tuonne laittaa, mutta ne ei saaneet menemään. Ja ensikään, ja siitä oli yölääkärki siellä ja sekä ei saanut. Ja minulla oli kovaa poltta. Ja sitten tuli siellä lastelta synnytyslaitokset Leinonen tuli sinne lääkäri. Ja se tuli ja sitten, kun se on minulla kovaa tuskata, se kun sen pulttiin laittoi sitä katajapulttia sinne, niin se vähän kun kiesi, niin se menki sinne. Ja se alkoi virtsa tulla, voi kun se helpotti, niin kuin taivas oikein siitä. Ja sitten sanoi, että ihan tarkkaan ole kannattaa ottaa sitä virtsaa, sitten se pani siihen tulpa päähän ja sitten ja oli siellä ja sitten sitten me oli 5 viikkoa tutkita ja siitä oli tiputuksessa, sitten jo joulu tuli ja sitten me näytti, että me pitää olla joulukin siellä, mutta sitten me aina Koistille sitten sanoi, että enkä mä pääsin jouluskottiin, niin Koistinen sanoi siitä, että ei se niin ulkaa, että kaikki tippui, voi tiputtaa, että kyllä se pääset kotiin. Sitten kävi sitä hyvin siellä, minun piti mennä 3 kuukauden päästä näyttämään, niin Koistinen ajoi itse sitä kuorma-autolle ja kuoli siinä. Että minä en nähtikään siitä Koistissa, se oli oikein mukava lääkäri ja se oli tunnollinen. Ja kun just oli pitää methuolta koko ajan. Me oli 2 kertaa ennettäin, me kävi useammasti ja tämä kontrollis, mutta siitä nytkin pitää mennä maaliskuun 17. päivä. Pitää taas mennä sinne kirumiselle näyttämään, ei ole enempää ottaa verikokkeita. Ja koko ajan olen, että aina kun mä en, niin aina saaks kuulla hyvä, ettei milloinkaan pahaa jo mennä. Ja ei nyt ole sen jälkeen enää pystytä koskaan ottaa, jotta ei tulisi. Että se on joku mennä viisi, kun siihen monikin kuollut aina. Ja siitä harva selviää oikein silloin ensi alkuun. Niin. Lopetettaanko nyt? Niin, loppusanat siihen vielä. Mitä? Siinä oli sitten tarinata niin alusta tähän päivään asti, niin 90 vuotta.